Jos on turvapaikanhakija, joka sitten tässä turvapaikanhakuprosessin aikana syyllistyy esimerkiksi raiskaukseen, pitäisikö sen tuomion olla automaattinen peruste sitten olla myöntämättä tälle ihmiselle turvapaikkaa? Joo, näähän on näitä niin kuin isoja kysymyksiä, joita lainsäätäjä on joutunut punnitsemaan. Mutta mikä sun oma arvomaailma tämän asian suhteen on, että miten tämän pitäisi mennä? Mä oon kannattanut sitä, että nimenomaan niissä tilanteissa, jossa ihminen syyllistyy näihin niin kuin törkeisiin rikoksiin. Niin onko raiskaus tässä tapauksessa semmoinen, jonka sä laskisit nyt törkeäksi rikokseksi? No törkeisiin rikoksiin syyllistyminen. Pormestariehdokas Heinäluomalta ei saada selkeää vastausta siihen, että pitäisikö hänen omiin arvoihinsa perustuen raiskaukseen syyllistyminen olla este turvapaikalle. Ainakin mun omiin arvoihin perustuen vastaus on todella selvä. Ehdottomasti pitäisi olla este. Nyt Gallup Helsingissä on todella tiukka ja te kyllä tiedätte miten äänestää. Laittakaa ääntä tähän osoitteeseen. Tehdään näistä vaalit.